Lentopäiväkirjat. Ilmailuaiheinen podcast. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa uuden Lentopäiväkirjat Extran pariin. Tänään keskustellaan pikkasen Höyry ja Heikin kanssa lentokoneen käännöstä ja kääntöprosessista, mitä kaikkea pitää ottaa huomioon, miten se homma niinku etenee. Niin ajatellaan nyt näin, että vaikka Tokiosta tulee 350 laskuun, niin missä vaiheessa huolto alkaa valmistautumaan siihen niinku prosessiin? Ja kuinka kauan se kääntö sitten kestää tuommoisella laajarungolla? No huoltohan on, tai sanotaan tässä vaikka tekniikkahan on valmistautunut siihen jo monta päivää aikaisemmin, tehnyt sille niin sanotusti mahdollisesti huoltopaketin, missä määritellään sille käännölle tehtävät huoltotyöt. Tai sitten, että riippuen huoltoajan pituudesta ja siitä määrästä, mitä siellä halutaan sillä käännöllä tehdä. Voidaan tehdä isojakin asioita tai sitten vaan tehdä niin sanotusti pikainen service-tsekki, missä katsotaan niin kuin koneen ulkopuolisesti ja sisäpuolisesti lävitse, mutta kyllä se suunnittelu on jo tehty hyvissä ajoin ennen kuin kone on niin kuin laskeutunut Helsinkiin ja ennen kuin se on valmis lähtemään seuraavalle lennolle, niin kyllä sillä on tehty paljonkin jo sitä ennen. Odottaako huolto sitten siellä maassa tai siellä portilla valmiina, kun se kone tulee? Joo, kyllä me siinä vaiheessa, kun kääntöajat aika monesti on suhteellisen lyhyitä, puhutaan muutamista tunneistakin vaan ja halutaan sitten jotain asioita siellä sen käännön aikana tehdä, niin kyllä siihen ollaan valmistauduttu ja ollaan siellä putkella jo sitten niin kuin valmiina ja joitain asioita on niin kuin välttämätöntä tehdäkin heti siinä kääntymisen aikana, että saadaan ne sitten niin kuin tehtyä. Mutta joo, se riippuu paljon siitä, mitä halutaan kääntöproseduuri tai käännöllä tehdä. Montako tekniikan tyyppiä siellä yleensä sitten on aina yhden koneen kimpussa? No jos lähdetään tekemään pelkästään niin sanottua pre-flight inspectionia, eli PFItä tai service checkia, niin sen tekee yksi lupakirjamekaanikko käytännössä katsoen yksi. Mutta sitten jos halutaan taas tehdä huoltopakettia, eli tehdään ihan huoltotöitä tai suunniteltuja huoltotöitä, niin sitten tapauksesta riippuen niin useampi. Joo, mutta jos nyt ajatellaan vaikka tämmöinen ihan perus normikääntö, ettei se tarvitse mitään ihmeempiä muuta kuin nämä perusrutiinit, niin silloin on yksi. Joo, ja se kiertää sen koneen. Joo, voitaisiin sanoa, että sinne tulee mekaanikko ja kiertää sen koneen ulkopuolelta siinä vaiheessa, kun koneelle voi mennä. Maapalveluyhtiö on antanut luvan siirtyä koneelle. Sitäkin me odotetaan, että kone on valmisteltu siihen tilaan, että mekaanikot tai tekniikka yleensäkin voi lähestyä konetta. Niin sen jälkeen kierretään kone, katsotaan moottoreista öljyt, katsotaan renkaat ja katsotaan tämmöinen ulkopuolinen external walk-aroundi, eli katsotaan se kone ympäri ja sitten siirrytään matkustamoon ja katsotaan siellä ja tutkitaan, että onko lentäjiltä vikailmoituksia ja matkustamohenkilökuntaan vikailmoituksia ja sitten ruvetaan käsittelemään näitä mahdollisia vikatöitä. Okei. No mites sanotaanko me ramppihenkilökunta, niin mites teillä lähtee sitten tai heillä lähtee toi prosessi eteenpäin? Jees, eli rampillaan se menee niin, että yleensä on tiedossa nämä lentoyhtiöiden aikataulut jo etukäteen ja päiviä kun suunnitellaan sen mukaan sitten, että millaisilla koneilla niin lennetään. Mutta jos nyt otetaan tämä laajarunko esimerkiksi tähän kyseeseen, niin työjohto yleensä on laskenut tai on laskettu, että paljon sinne tarvitaan henkilöstöä, niin kuin näin perus. Sitten katsotaan siinä kohtaa, kun lodari eli load message, eli mitä siellä koneessa on sisällä,
niin tulee. Sitten voidaan katsoa sitä, että tarvitaanko sinne ekstra henkilöitä esimerkiksi tekee jotain asiaa. Jos siellä on esimerkiksi irtoruumassa paljon tavaraa, niin se vaatii 1000-1500 kiloa. Yleensä on kiva ottaa vähän pois silleen enemmällä henkilöstömäärällä kuin sillä perusmäärällä. Että se on niin kuin se lähtökohta, että sinne pyritään saamaan se oikea määrä henkilöstöä töihin ja tekee niitä tarvittavia hommia. Totta kai sitten riippuu siitä, että nimenomaan, että konetyyppi, niin millaista kalustoakin sinne otetaan. Ja sekin pitää valmistella jo niin kuin etukäteen, että ei voi vaan mennä sinne kävellä ja odotella, että nyt se kone tulee ja mitäs täällä tarvitaan. Että kyllä se pitää niin kuin se saapuminen tai se kääntöprosessi pitää miettiä valmiiksi, että mitä siellä on. Totta kai sitten tarvii olla kuormauksesta vastaava esihenkilö paikalla, joka vastaa sitten siitä kuormauksesta muuten. Se pitää olla ja sitten ne muut henkilöt siihen päälle. Montako henkilöä siellä nyt sitten suunnilleen on, jos ajatellaan, että jonkun pitää ajaa se matkustajasilta sinne. Sitten on pushback-tyyppi ehkä mahdollisesti marsallerit. Onko se oikea sana? Siis tämä henkilömäärä, paljonko tuommoisella niin laajarungolla käännössä niin pyörii porukkaa? Sulla on lemppari toi, marsalleri on sun lemppari kyllä joka paikassa, jokaisessa jaksossa, missä mä oon ollut, niin se on tullut aina jotenkin esiin. No marsalleriahan ei tarvitse putkipaikoilla, jos kone tulee putkeen, niin sitähän ei tarvitse, että ne kapteenit rullaa siihen sen safe dock-laitteen tai mikä ikinä onkaan sitten riippuen kentästä, niin rullaa sen itse siihen ja jarruttaa oikeaan kohtaan, että siellä näkyy edessä heillä taulu, missä lukee, että stop, niin sitten painaa jarrua, niin siellä putkessa on luonnollisesti matkustajapalveluvirkailija tai joku muu putkena jo taitoinen henkilö, 1 kappale. Sitten tarvitaan se kuormausesihenkilö, se on toinen. Sitten jos nimenomaan nyt referoidaan tätä laajarunkoa, niin vähintään nosturikuski, jotta saadaan ne kontit pois sieltä. Sitten tarvitaan yleensäkin sinne irtoruumaakin, sitten tarvitaan hihnakuljetin, eli siihen 1 henkilö. Sitten tarvitaan joku, joka kuljettaa ne kontit sinne matkatavara-aulaan, saapuvat esimerkiksi tai lähtevät koneelle, miten ikinä. Se voi olla 1 tai sama henkilö kyllä. Mitäs sitten muuta? Siinä on niinku se peruspaketti, mikä niinku lähtökohtaisesti on se ihan perustiimi. Sitten tarvitaan luonnollisesti vessan tyhjentäjä, että kuka tyhjentää vessat. Ja sitten tarvitaan vesitäyttö, se täytyy olla eri henkilö. Tästäkin on puhuttu itse asiassa yhdessä jaksossa nimenomaan näistä kahdesta hommasta. Sitten cateringi tarvitaan olla, koska matkustajilla ruuat ja juomat pitää saada koneeseen ja ne tiskit ja muut pois, roskat pois sieltä. Sitten tarvitaan tietysti siivoajia, mutta ne on sitten jo, niitä voi olla armeijallinenkin siellä laajarunkokoneen kimpussa. Joo, eli 9, jos tämä 9 on niinku siivoajat kokonaisuudessa, plus sitten mekaanikko. Niin. Miten tuli taas tuosta vessan tyhjennyksestä nyt mieleen, että onko siihen tarvitaanko siihen mekaanikko jotenkin jossakin tapauksessa, että vessakin voi mennä rikki jotenkin, niin se on mekaanikon hommaa sitten vai? Joo, ja siis siihen itse WC-säiliön tyhjennykseen, niin siihen ei tarvitse kyllä mekaanikkoa, jos siellä kaikki toimii. Mutta sitten taas, jos siellä on joku venttiili jumissa, niin sittenhän siihen luultavasti mekaanikkoa pyydetään sitä venttiiliä tutkimaan, että miksei se siellä toimi. Mutta sitten taas, kun mennään tosiaan sinne matkustamon puolelle ja kaikki siellä sisäpuolella, niin sitten, tai oikeastaan siinä koneessa, niin se kuuluu sitten niin kuin tekniikan henkilökunnalle sen ylläpitäminen. Ja jos se vessa nyt sitten ei vedä, niin se pönttö on sitten sen mahdollinen vaihtaminen tai jotain muuta, niin se on sitten niin kuin tekniikan ja mekaanikon hommaa. Niin. Mutta että aika harvoin niitä pönttöjä nyt tarvii vaihtaa, mutta vian takia silloin tällöin, kyllä.
Ootko muuten työn puolesta joutunut koskaan niin vessahommiin niin sanotusti, että oot joutunut jotain venttiiliä avaamaan tai jotain muuta tekemään siellä? Joo, siis vuosien saatossa ATA 38, mikä on kuningasata, niin sitä on tehty paljonkin ja tukoksia, mitä putkistosta on kaivettu ja avattu, niin on niitä tehty monta kertaa. Ja niin kuin, ei ollenkaan vierasta hommaa. Että kyllä siinä ihan saa olla niin kuin sen itsessään kanssa tekemisissä. Se on juuri näin. Tätä mietinkin, kun me on yhdessä jaksossa puhuttiin tästä vessamiehen kasteesta, että toiset on saanut sieltä päälleenkin tavaraa ja mullekin on lentänyt tyhjentäessä materiaalia päälle, se on aika semmoista likaista hommaa niin sanotusti. Joo, mutta kyllä siihen täytyy sanoa, että kun ne tilanteet kumminkin tulee, jos lähdetään jotain blokkia etsimään, ettei niin kuin vessat vedä, niin siihen kyllä pystyy aika hyvin valmistautumaan. Sitten ne tilanteet ei tule sillä tavalla naps, että sä ehdit suojautumaan ja hakemaan asianmukaiset suojavälineet ja oikeat työvälineet siihen, että niin kuin, kyllä siihen sitten pystyy valmistautumaan aika hyvinkin. Joo, ja sen verran itse asiassa mun täytyy tähän lisätä, että mä unohdin portteri-kuskin kokonaan, joka kuljettaa siitä nosturilta niin ne kontit alustoille. Se on ainakin yksi, mikä tarvitaan. Eli noin kymmenkunta eri niin kuin työryhmää vaatii niin kuin tommosen yhden laajarungon. Ja mitä sä sanot, että 2-3 tuntia kestää se kääntö suunnilleen? No sehän varmaan riippuu sitten reittiohjelmasta, että mistä tulee ja mihin menee. Että onhan niin kuin tiukkoakin laajarunkoisien kääntöjä, että 2 tuntia ollaan maassa ja siinä sitten nämä kaikki edellä mainitut maahuolinnan operaatiot, purkamiset ja lastaamiset ja mahdolliset tekniset huoltotyöt pitää sitten tehdä ja aina täytyy muistaa, että lentävä henkilökunta tulee laajarunkoiselle noin tuntia ennen koneelle, että se sitten tehdään niitä asioita siellä kaikki yhdessä sulassa sovussa. Niin se on sitten taas sitä seuraavan lennon valmistelua. Niin justiinsa. Niin, joo, mutta sama porukka on periaatteessa koko sen käännön ajan siinä niin kuin koneen ympärillä. Niin ainakin yleensä niin kuin tekniikasta niin kuin samat ihmiset hoitaa sen yhden koneen käännön. Joo, ja se riippuu maapalvelupuolella sitten, että mikä se kääntöaika on. Että jos se on lyhyt 2 tunnin kääntö, niin sitten todennäköisesti siellä ollaan se sama porukka. Jos se on pidempi, niin työnjohto tekee sen päätöksen, että purkaako ne vaan sen saapuvan se ryhmä ja sitten toinen ryhmä tulee sitten lähtevälle. Että se on työjohdollinen tämmöinen ratkaisu, mikä pitää tehdä, mutta tärkeähän siinä on se, että ne saataisiin ajallaan lähtemään. Mikä siinä on niin kuin sitten kauiten kestävä niin kuin toi prosessi tai hetki? Mikä niin kuin niistä jutusta kestää niin kuin kauiten, missä menee eniten aikaa? Et se ei ole niin kuin mekaanikoille. Et se on varmaan aika nopea homma sitten loppupeleissä se niin kuin koneen kierto ja tätsekki. Joo, siis niin kuin jos on niin kuin sanotaan, että on täysin ehjä kone, että sä teet pelkästään sen service checkin, eli kierrät koneen sisältä ja ulkopuolelta ja jos ei ole mitään isompia viikkoja, niin tunnissahan sen pystyy niin kuin tekemään, mutta jokainen sitten lennon aikana tullut vika, niin pitää ratkaista ja niille pitää tehdä tarvittavat toimenpiteet, että nehän saattaa sitten viedä paljonkin sitä aikaa, että ei pysty niin kuin sanomaan, että jos kaikki menee niin kuin Strömsössä, niin varmaan tunnissa on niin kuin laajarunkoisen käännyttänyt, jos ei ole mitään ihmeellistä, mutta jokainen vika kirjassa niin aiheuttaa toimenpiteitä ja ne pitää ratkaista ja jatkojalostaa. Maapalvelupuolella niin vaikea mennä sanoa, en ole ihan kellottanut koskaan, mutta jos nyt miettii siiven alapuolisia toimintoja, niin yleensä tankkaus kestää aika kauan. Se on niin kuin semmoinen ottaa aika paljon kakkua. En tiedä paljonko nuo laajarungot yleensä ottaa. Nyt en muista yhtään enää, että mitä ne on noille pitkille reiteille on, mutta se kestää todella kauan. Itsessään niin kuin matkatavaroiden purkaminen niin ei ole mikään hirveän, tai matkatavaroiden rahdin purkaminen, konttien ottaminen koneesta, niin ei ole hirveän pitkä prosessi, koska kaikki tapahtuu automaatiolla siellä koneen sisällä yleensä pois lukien se irtoruuma, mutta
ehkä matkustajien, niin kuin, että kun matkustajat lähtee koneesta ja sitten ruvetaan boardaamaan uutta, niin se varmaan kestää pisimpään. Ja sitten kun siinä on vielä näitä Matti Myöhäisiä, jotka tulee just ennen koneen lähtöä, kun metroasemalle suurin piirtein haluaa hypätä siihen koneeseen, niin se on ehkä se pisin aika, koska se kuitenkin pitäisi saada kiinni se lento niin sanotusti, että pystytään tekemään lopulliset paperit, load sheetit ja muut, niin sanoisin, että se on se pisin prosessi on se matkustajien kanssa, matkustajien poistuminen ja boardaaminen. Miten sitten ero tuon laajarungon kääntö? Sanotaan, että vaikka 320 tulee Tukholmasta ja tulee Helsinki-Vantaalle ja lähtee sitten heti perään tuonne vaikka Kööpenhaminaan, niin kauan silloin kääntöaika ja mitä kaikkea siinä nyt sitten tapahtuu? No kääntöaika siinä varmaan maapalvelun puolella osaa sanoa, että nehän kääntyy tunnissa tai allekin, mutta tekniikan näkökulmastahan se menee sillä tavalla, että jos koneessa ei ole mitään tarvittavia huoltotoimenpiteitä, ei ole esimerkiksi service-checkiä, mikä tarvitsisi tehdä juuri siinä käännöllä. Monestihan just servarit tehdään noille kapearunkosillekin just tämmöisellä lyhyelläkin käännöllä. Ne tekee meillä semmoinen kapearunko vikapartio. Se on 2 hengen tiimi, mikä liikkuu siellä aina pareittain ja he hoitaa sitten tämmöisillä lyhyilläkin käännöillä nämä service-checkit, jos niitä tarvii tehdä. Tai jos lentäjä on pyytänyt, että heillä on jotain vikaa, mihin he haluaa jotain korjaavia toimenpiteitä, niin vikapartio tulee sitten näillä lyhyilläkin käännöillä sitten koneelle ja katsoo, mitä siellä on tarvetta tehdä. Mutta että pääsääntöisesti niin kuin laajarunkosen ja kapearunkosen niin kuin käyntiero on se, tai käännytysero on se, että laajarungolla käy aina mekaanikko, voi sanoa, että aina käy, ja sitten kapearunkosella ei käydä, jos ei ole tarvetta. Joo, maapalvelupuolella niin noi niin sanotut pikkubussit, eli 320 tai muu tällainen näin, niin se on se 45 minuuttia yleensä, niin se riittää aika hyvinkin siihen, niin jos kaikki on niin kuin pystytty tekemään etukäteen valmiiksi, on suunniteltu, että tai nähty, että mitä sieltä tulee, montako konttia tulee, saadaan ne ulos sieltä ja sitten saadaan lähtevät matkatavarat ja rahdit siihen, joko ne on siinä valmiina tai sitten niitä tuodaan siinä pikkuhiljaa kesken sen käännön, niin se on aika nopeata toimintaa se, että sen verran voin tähän niin kuin sanoa noita halpalentoyhtiöitä, mitä tuossa lentää niin Suomessakin paljon, niin 25 minuuttia taitaa olla lyhyin kääntöaika 800 37. Ja mutta toki täytyy huomioida, että siellä ei ole sitten rahtia, siellä on pelkkää matkatavaraa kyydissä, että se ei siinä mielessä ole niin kuin mikään haastava niin jos matkatavaroita on esimerkiksi vaikka 50-60 matkustajia on se, mitä niihin menee, niihin konfiguraatiosta riippuen, niin karva vajaa 200, joku 190 matkustajaa, ja sitten käytetään vielä 2 ovea, niin kuin etuovea sekä takaovea niin kuin boardetessa ja deboardetessa. Eli matkustajat pystyy tulemaan koneen takaakin ulos, niin silloin se kyllä taittuu 25 minuuttiin, mutta haastavaa on. Onko tuossa niinku sama henkilömäärä suunnilleen sitten niinku pienellä ja isolla? Että jos isossa on niinku se kymmenkunta reipas niinku eri ryhmää. Itse asiassa tankkausta sä et sanonutkaan siihen isoon, eli sitten meillä on 11 eri ryhmää, mekaanikko mukaan lukien. Niin onko se suunnilleen sama määrä? No sanotaan näin, että se on vähän yhtiön riippuvainen, että miten se maapalvelu, niin kuin, miten se yritys, joka sitä maapalvelua tuottaa, niin on sopinut, mutta kyllä ei ole ihan niin paljon. Että sanotaan, että tuommoisella, mitä mä oon kääntänyt, just 378, niin meitä on ollut yleensä niin kuormaus esihenkilö plus 1, joka menee sinne ruumaan. Ja sitten on ollut se matkatavaroiden kuljettaja, eli niin sanottu trukkikuski, joka
tuo ensin tyhjät siihen, auttaa purkamaan ja sitten vie ne matkatavara-aulaa ja samalla tuo lähteviä sitten koneelle. Niin periaatteessa tuommoisia 737-800 voidaan kääntää rämpillä niin 1+1, eli kuorma-osasi henkilö +1. Mutta se vaatii sitä, että se molemmat henkilöt on koulutettu ja ajaa sitä kaikkea kalustoa, mitä siellä on, takaportaita ja hihnaa ja pushbackia. Eli kun kone lähtee, niin onko tämä pushback-kaveri, niin hän on niinku sitten erillinen vai tekeekö se sitten myöskin jotain muuta siinä? No usein laajarungoilla niin vähän tietysti liikenteestä riippuen, että kuinka paljon sitä on sitä liikennettä niin kuin muuta, niin yleensä pushback-kuskit tekee pelkkää pushbackia, mutta itse olen kuorma-osasi henkilönä ollut tämmöisellä 1+1 käännöllä, niin mä oon ajanut ne tai mun tiimiläinen on ajanut takaportaat, me ollaan telakoitu se kone, jonka jälkeen sitten myös tiimiläinen ajaa sen hiihnan siihen paikalleen. Ja sitten kun on saatu kone valmiiksi, niin sitten se kuorma-osasi henkilö yleensä voi olla se pushback-kuski myös. Ja sitten se tiimiläinen niin toimii luureissa lähettäjänä. Mites Heikki, kun noissa pienemmissä ei välttämättä siis tarvita mekaanikkoa, niin mikä sitten voi olla semmoinen tilanne, milloin lentohenkilökunta pyytää mekaanikon paikalla? Mikä on semmoinen ehkä yleisin tai tyypillisin? No ihan yksinkertaisesti hyvinkin tyypillinen, että edelliseltä lennolta on kabiinihenkilökunta informoinut, että nyt on kahvitenkin kaatunut vähän penkille ja penkin päinen on likainen ja turvavyö on likainen, niin siinä vaiheessa sitten lentäjä jaksolla kutsuu tekniikkaa ja sieltä tulee sitten vikapartio vaihtamaan sen penkin päällisen puhtaaksi ja vaihtaa puhtaan turvavyön. Ja ehkä nämä on semmoinen tyypillinen, mitä päivän mittaan on aika paljonkin. Ja sitten nimenomaan saattaa olla jotain tämmöisiä pieniä vikoja, mihin sitten käydään tekemässä resettiä ja tekemässä tämmöisiä pienempiä semmoisia korjaustoimenpiteitä, että saadaan kone aikataulussa sitten lähtemään sille seuraavalle reitille. Että ne voi olla niinku tämmöisiä tietoteknisiä Joo, juttuja. kyllä. Sitten Ja käydään sitten, vikoja voidaan sitten niinku jalostaa ja korjataan mahdollisimman nopeasti pois. Eli mekaanikko vaihtaa päälliset turvavyöt, siivoojat ei siivoa. Joo, siis kapea runko liikenteessä tommosessa, niin kyllä se mekaanikko sen käy vaihtamassa, mutta sitten kun taas ollaan niin kuin laajarunko käännöllä, niin niitä penkkejä on siellä 300, niin sitten siivousyhtiö vaihtaa ne penkin päälliset siellä. No niin. Se on niin kuin ulkoistettu heille, että siellä on niin paljon muuta tekemistä tarkoituskohtia sitten sille tekniikan henkilökunnalle, kun vaihtaa niitä penkin päällisiä. Niin. Eli jonkun pienen turbulessikin takia niin voi olla penkin päällä sitten kahvista tai mustikka mehussa. Joo, kyllä niitä on ja siis niin kuin käsi vapisee ja kyllä se sitten kaatuu välttämättä. Joo. Saattaa mennä. Hei, mitä nyt tuli mieleen nopeasti toi, kun on GPS-häirintä ja kaikki nämä tämmöiset lisääntynyt, niin onko teillä niinku jotain tekemistä sitten niiden kanssa? Siis silleen, niinku, että autatte sitä jotenkin taas resetoimaan niitä? Joo, meillä on tämänhetkisessä huolto-ohjelmassa Service Check-ohjeistussa ja PFI-ohjeistuksessa tähän toimenpide, millä me tämä niin kuin korjataan ja hoidetaan. Eli se kuuluu niin kuin tähän Service Checkiin? Se kuuluu. Okay. Se on nykyään meillä yhtenä huoltoproseduurin kohtana, että joka lennon jälkeen niin toi GPS-resetti tehdään. Niin, joo, okei. Okay. Totakaan en tiennyt. Tiesitkö sä, Tuomas? En tiennyt, että mä oon kyllä nähnyt eri konetyypeissä, kun mekaanikot menee avioniikkatilaan ja tekee siellä jotain. Ne on niin kuin puoliksi siellä koneen sisällä ja puoliksi maassa. Jos on tämmöinen matala runko tai matala lentokone, niin siellä on, tiedän, että siellä painetaan sitä Control-Alt-Delete ja resettiä ja Windows sammuu ja sitten se käynnistyy uudestaan, mutta en ole tämmöistä tiennyt. Ja niin ne on Windows-koneita eikä Mäkkejä. Joo, niin ne taitaa olla Windows-pohjaisia kyllä joo. Joo, okei. Okay. Hei, mahtavaa. Tuleeko teille jotain
oleellista vielä mieleen, niin kuin, että mitä tuolla niin kääntöön pitää ottaa niin kuin huomioon tai mitä siellä tapahtuu? Mä itse asiassa haluaisin kysyä, niin pitot putket niin kuumenee. Mistä se johtuu? Se lämmitetään. Siihen on ihan oma lämmitys. Joo, koska joskus on käynyt niin, että kollega on vahingossa niin kuin mennyt esimerkiksi jossain konetyypissä, missä ne on niin kuin silleen etäisyydellä, että pystyy osumaan, niin on sulanut melkein takki siihen kiinni. Joo, siis se on ihan sen takia kuuma, että ollaan 60 asteessa pakkasta tuolla lennetään, niin se metalli jäätyy siihen. Ne on lämmitetty ja kaikki nuo pitostaattiset aukot ja nuo pitoputket on lämmitetty. Joo. Okei, mä mietin, että mistä se niin kuin johtuu, että miksi ne lämpee. Joo, kyllä. Ne on niin kuumia tosiaan, joo, että siinä sulaa paita. Joo, käsi palaa, jos siihen koskettaa. Joo. Mitä jos ajatellaan vielä tälleen, että 350 tulee käännölle ja huomataan renkaassa joku vika ja se pitäisi vaihtaa. Ja eikö se ole mekaanikko, joka sen niinku huomaa, että siinä on joku vika? Tai voihan toi kiertävä lentäjäkin se huomata. Mutta kuinka kauan siinä kestää sitten vaihtaa? Myöhästyykö kone? Joo, siis kyllähän noin niinku maapalvelun ihmiset, nekin kiertää jollain tavalla sen koneen siinä se apuessa, jonkunnäköinen arrival-tsekki. Ja sitten lentäjäthän tekee joka kerta sen heidän oman PFI, Pre-Flight Inspection Checkin. Ja siellä saattaa nimenomaan tulla esille, että pyörässä on viilto tai että se on niin kulunut, että se halutaan että he haluavat, että se vaihdetaan. Tai sitten meillä on ihan suunniteltu tieto, että me vaihdetaan nyt tällä ja tällä käännöllä tämä ja tämä pyörä. Niin se ottaa yleensä siihen valjastetaan semmoinen 2-3 henkiä, niin 20 minuuttia palttiarallaan, niin se pyörä on vaihdettu. Että se on irti ja paikallaan ja kone on tunkattu ylös ja alas. Parikymmentä minuuttia. Okei. Se menee melkein nopeammin kuin auton renkaiden vaihto jossakin. Joo, ei siihen oikeasti kauhean kauan mene. Siinä on yksi iso mutteri ja se auki ja tunkilla pyörä pois. Joo, eli ei myöhästy kone tämän takia ainakaan. Harvoin. Mitä siinä lentokoneen renkaassa käytetään? Se ei varmaan ilmaa ei ole. Ei, se on typpeä, mitä käytetään. Pelkästään ainoastaan typpeä. Joo, niin ja sitten renkaat varmaan menee niin kuin johonkin tiettyyn momenttiin. Eikö ne kaikki ole niin kuin aina momentilla? Joo, niin kuin tuossa edellisessä jaksossa puhuttiin sun kanssa, niin se lentäjän tai korjaan mekaanikon aapinen ja ohjenuora on se Aircraft Maintenance Manuaali ja manuaali antaa suoraan sieltä momentin, mihin se sitten kiristetään. On semmoinen esikiristys ja sitten sen jälkeen se laitetaan vielä siihen lopulliseen momenttiin. Joo. Mikä muuten siinä on syynä, jos ei kaikki tiedä, että minkä takia käytetään typpeä siinä renkaassa? No siinä on muun muassa se, että sen lämpöläiminen on vähän olemattomampaa kuin ilmassa. Joo. Ja sitten kun tullaan maahan ja jarrutetaan, niin lämpenee aika kovastikin. Joo. Hyvä. Paketoidaan tämä jakso tähän. Jos tulee kysyttävää, niin laittakaa kysymyksiä ja hei, kiitos äijät tästä. Tämä oli taas silmiä avaavaa juttua, että taas ollaan viisaampia. Hyvä. Kiitos teille. Kiitos.